pohja-aikaa ei kansainvälisissä kisoissa ota bensiinmuseen, sen ottaa Jouni Heikinheimo. Onko sitten jopa vähän niin, että herroilla on keskenään semmoista pientä kilpailua sitä? Varmasti näinkin on, ja se on se salaisuus, millä suomalainen valjakkoajo on mennyt huikeasti eteenpäin. Pärjätäkseen Suomessa pitää ajaa yhtä lujaa kuin maailmalla. Näin se on. Oletteko hyvä yleisö? Teitä ei hirveästi tarvitse kannustaa, jotta saadaan kilpailijoille loistavat suoritukset alle. Näin siis Jouni Heikinheimo, Erkka Hillo ja Stefan Nyman. Ja näin hyvä yleisö. Kannustetaan loppumetrit vielä.